Eli siis mulla on nyt kädessäni uusi versio meidän South Pacific IPAsta, eli Ellalla. Uusi australialainen humala, tai no uusi ja uusi, markkinoilla suhteellisen uusi. Eli periaatteessa vähän niinku Galaxin sisarpuoli. Näin mä sen itse niinku kokisin, että ne on vanhoja spaltti pistokkaita, mitä on viety joskus Australiaan ja Victoria osavaltioissa, ne on sitten lähtenyt vähän niinku jalostaa niitä eri lailla. Ja Ellassa, Ella on niinku jotenkin mun mielestä se on vähän silleen niinku, mitä tää on tosiaan ensimmäinen kerta, kun me ikinä päästiin tätä kokeilemaan. Eli vielä vähän lapsen kengissä omat kokemukset tässä on, mutta se fiilis mikä tästä tulee, niin tässä on jotenkin niinku Galaxin ja Vic Secretin viittaavia juttuja, mutta ei läheskään niin niinku tykki tai sellainen niinku dänkki kuin nämä humalat. Tässä on myös sellaista tiettyä eurooppalaista jalohumala-vibaa. Tiettyjä ehkä niinku sitruksisia noutteja joo, ja no, trooppisia hedelmiä, mutta huomattavasti tietyllä tavalla hienostuneempi mun mielestä kuin mitä esimerkiksi Galaxy ja Vic Secret, mitä ollaan aikaisemmin käytetty. Eli hyvinkin mielenkiintoinen uusi tuttavuus.